Tervehdys, on Jussi Kalle täällä taas ja tänään me ollaan aivan erityisen videon parissa. Tänään on oikein extra special, meinaan kattokaas mitä meikäläiselle tuli postissa. Aika vitun eeppistä paskaa, ei mulla oikeesti muuta. Mä muistan kun mä olin 11 vuotta vanha, mä olin kolmosluokalla, kun mä aloitin tekemään YouTube-videoita. Mä mietin silloin, että mikä olisi semmonen realistinen niinku, mihin asti pitää tehdä YouTube-videoita, et voi sanoa itteensä niinku YouTubettajaksi. Ja mä olin silloin sitä mieltä, että pitää saada play-buttoni, sit sä oot oikee YouTubettaja. Niin nyt tänään se päivä on, kun meitsistä tuli oikee YouTubettaja. Eli me unboxataan tää ja mä kerron teille vähän play-button faktoja. Tätä on venattu kuukausia, tai oikeesti vuosia. Epäironisesti vuosia on venattu tätä pakettia. Noniin. Linnut sopivasti huutaa, menee tää audio ihan vituilleen. Katotaas. Tän on pakannut Rick. Rick on pakannut tän. Tosiaan tässä on Rick. Joo, tosiaan kiitos Rick. Tosi suuret kiitokset. Se Rick tosiaan on semmonen äijä tuolla Society Awardsilla, mikä tarkistaa nämä palkinnot, että ne on hyvät ja niissä ei ole mitään lommoja tai mitään. Sitten mä haluan kertoa teille kans tässä samalla hauskoja faktoja näistä play-buttoneista, mutta mä oikeesti haluan niinku nähdä tän, niin me mennään niihin ihan kohta. Ensimmäisenä täällä on tää, YouTubelta tämmönen lappu. Mä nyt en oo lukemassa sitä ääneen. Niilo22 luki sen omalla videolla tän ääneen. Jos teitä kiinnostaa, niin siitä voi pausea ja lukea. Ja tiesittekö, että YouTubelta, kun te saatte 100 000 tilaajaa, te pystytte tilaamaan tästä. Te pystytte tilaamaan tästä nikkelisen tai kultaisen version, riippuen, että onko teillä 100 000 vai 1 000 000 tilaajaa. Että just jos teillä on 100 000, niin pystyy tilaamaan semmosen play-buttonin värisen tämmösen. Ja siinä se on, holy fucking shit. Siinä se vittu on. Mitä helvettiä, siinä lukee mun nimi. Siinä lukee mun nimi. Tosiaan. Siinä se sitten vihdoin on. Jos tää hukkuu, niin kun te hukkaatte tän, tää varastetaan. Tai teillä on esimerkiksi yritys, missä on monta työntekijää, niin te pystytte tilaamaan niin kun jokaiselle työntekijälle tämmösen play-buttonin, kun te saatte 100 000 tilaajaa. Tämmönen 100 000 tilaajan play-buttoni maksaa $150 plus verot, plus postitus, ja sit siihen tulee Suomen tulli vielä päälle. Ja sitten semmonen kultainen play-buttoni, niin se maksaa 450 plus just verot, postitus, jne. Sitten tosiaan tää 100 000 tilaajan playbuttoni, tää on tehty nikkelistä, niin kuin mä jo aikaisemmin sanoin. 1 000 000 playbuttoni on tehty kullasta, tai oikeastaan se on pinnotettu kullalla. Ja sitten se 10 000 000 semmonen iso playbuttoni, niin se on hopeeta ja siinä on väritön kristalli keskellä. Näin se on. Ja täällä on tosiaan tää lippulappunen siitä, että voitte ostaa näitä lisää, jos teidän kanavalla on useita työntekijöitä. Kattokaa sitä. Holy shit. Se on takaa tämmöstä ihmeen samettipaskaa tai jotain. Tää on niinku... Joo. Tosiaan suuret kiitokset kaikille, kun olette tilannut kanavaa. Tää on tosi hienoa omistaa tämmönen metallinen paska. Näitä ei oo kauhean monella Suomessa, niin kuin oikeesti. Näitä on ehkä, en mä tiedä, ehkä 100 Suomessa. 5/5 oikeesti. 5/5, siinä se nyt vittu on.